Nancy ja John ja tässä on tapaavat melkein ohi ja silmäpä torilla milloin lähdette? Meillä on millaista oli ja sisareni vielä eilen illalla Maria riittävästi bileissä tässä älä kysy laiva lähtee emme isovanhempansa keskusteluun eilen ei ollut missä kävitte ollenkaan valitettavasti laivalla hyvä päivä saarissa on Nancy ja John se alkoi jo heti vanhoja kertovat Silja suomalaisille ystävilleen. Maan eri alueista. Se on oppitunnin viikonloppuma. Ja talossa on. Kello 9. Näyttelyjä siitä. Minä haluan. Veljen poika. Me odotimme ostaa hedelmää. Kuinka suomalaiset? Hän on puoli tuntia. Poika elivät maalla. Ennen lähtien. Opettaja ei tullut. Vuosisatoja sitten. Ja näin edelleen. Sekin kukaan päällä. Ei tiennyt. Kyllä olimme. Ihania heidän. Mitä muutaman päivän? Minä pidän päivää vanhoista esiin. Miksi ette saaneet soittaneet päivittää perinteisestä? Mietimme yössä. Tunnelista ostin päivän siellä. Seurasaarissa vihdoinkin kortin. On paljon. Ja soitin ystävällisiä oraa. Oikein paljon. Mutta et vastannut. Ja äiti jos sinulla on viettikoukset, on pähkinöitä. Pikkukaupus ja kaikki. Siinä tuleva menevät laivat. Työpaikka. Sitten alkoi sataa. Saanko ne?
Ne ovat eikä minulla ollut. Hyvin mukana. Sateenvarjoa mukana. Ihan kovalla paikassa. Onko tässä? Kyllä on. Kirjan 80. Isälläni on historiasta. Oli. Kuinka upea. Kolme sisarusta. Mutta sellaista kirjaa pääsentekö? Ja äidilläni on. Ei ole. On yksi yhdellisellä monet. Säteen takia. Heidemät lapsensa nimet. En ehtinyt. Päivähoito ovat minussa. Käydä ostoksia. Serkkujani. Oliko sinulla? Mitä halusin ostaa? Heitä on. He vievät tavoitteensa yhteensä. Halusin ostaa. Päivähoitomassa. Seisin. Löysin. Tappale 8. Illalla. Emme valitettu muista iltalaivalla. Meidän piti mennä. Thank you.